For me, the best player in the world at the moment is Lionel Messi. This man is just unstoppable. Are you the best footballer in the world right now? I think so, yes. And then Ronaldo! Oh! Kun puhutaan kaikkien aikojen parhaasta jalkapalloilijasta, niin keskustelu menee nopeasti siihen iänikuiseen väittelyyn, kumpi on parempi, Messi vai Ronaldo. Nuo molemmat pelaajat ovat dominoineet yli vuosikymmenen jalkapallokenttää Euroopassa ja herättäneet kauhun tunnetta kaikkien toppareiden keskuudessa. Portugalin kultapoikaa Ronaldoa monesti kuvaillaan täydelliseksi koneeksi, mieheksi jonka elämää hallitsee voittamisen nälkä. Maradonan mantelinperijä Lionel Messin talentti on puolestaan kokonaan toiselta planeetalta. Jotta voidaan päättää, kumpi on heistä parempi pelaaja, on tarkasteltava kummankin pelaajan tilastoja, saavuttamia palkintoja, pelityyliä ja koska jalkapallo on joukkuepeliä, niin joukkueen menestys tulee ottaa myös huomioon. Tässä videossa on monille vaikeasti nieltäviä faktoja ja ne tulevat varmasti herättämään osalle vihanpurkauksia ja toisille taas suunnatonta mielihyvää. Mutta hyvät naiset ja herrat, kiristäkää turvavyöt, ottakaa popparit esille, tässä on syyt miksi Messi on parempi kuin Ronaldo. Seurajoukkue, tilastot ja pokaalit. Seurajoukkueessa Messi on tehnyt yhteensä 695 maalia 830 ottelussa. Tämä tarkoittaa huimat 0,84 maalia per ottelu. Ronaldo on tykittänyt seurajoukkueessa puolestaan 701 maalia 947 ottelussa, eli 0,74 maalia per ottelu. Syöttöjä seurajoukkueessa Messi on nakuttanut 296 verrattuna Ronaldon 200. Messiä on kritisoitu paljon siitä, että hän on pelannut Barcelonassa, jossa pelisysteemi on rakennettu kokonaan hänen ympärilleen. Tällä kaudella PSG:ssä Messi on kuitenkin näyttänyt, että hän pystyy menestymään myös Barsan ulkopuolella. Ronaldo puolestaan on pärjännyt hyvin sekä Serie A:ssa, La Ligassa että Valioliigassa, vaikkakin nykyinen kausi on ollut Ronaldon osalta kuivahko. Messin edustamat seurajoukkueet ovat kaiken kaikkien saavuttaneet 11 liigamestaruutta, 4 mestarien liigavoittoa, 7 kotimaan cup-mestaruutta ja 15 muuta pokaalia. Ronaldon jengit ovat puolestaan voittaneet 7 liigamestaruutta, 5 mestarien liigavoittoa, 6 kotimaan cup-mestaruutta ja 14 muuta pokaalia. Vaikkakin Ronaldo on saavuttanut yhden tšämppärivoiton enemmän, niin seurajoukkuetasolla piste menee kirkkaasti Messille. Maajoukkue. Maajoukkuessa Messi on tehnyt 90 maalia 164 ottelussa, eli 0,55 maalia per ottelu. Syöttöjä argentiinalainen on naputtanut 49. Ronaldo on tehnyt Portugalin paidassa 117 maalia 191 ottelussa, eli 0,61 maalia per ottelu. Syöttöjä Ronaldo on kerännyt 33. Messi on kritisoitu hänen pelaamisestaan Argentiinan paidassa, vaikkakin mies vei maansa MM-finaaliin vuonna 2014. Kritisointi on kuitenkin alkanut vähentyä vuoden 2021 Copa America-voiton jälkeen. Maajoukkue pokaaleja ja Messillä on yhteensä 4, suurimpina tuo Copa America-mestaruus ja vuoden 2008 olympiakulta. Ronaldolla on maajoukkueen kanssa pokaaleja yhteensä 2, UEFA Nations League sekä tietenkin EM-kulta vuodelta 2016. Maajoukkuetasolla pisteen siis täytyy mennä Ronaldolle, mutta tulevat MM-kisat tulevat lopullisesti ratkaisemaan, kuka on maajoukkueen osalta kenttien kiistaton kuningas. Pelitavat. Uransa alkuvuosina Messi viihtyi laidalla ja tykkäsi tehdä pitkää juoksuja pallon kanssa kohti vastustajan maalia. Nykyisin Messi pyörii hyökkäyspäässä ja keskikentällä ilman rajoitteita. Messi on usein näkymätön suuren osan ottelusta, kunnes hän tekee muutamassa minuutissa jotain taianomaista ja kääntää pelin oman joukkueensa hyväksi. Messin suurimmat vahvuudet ovat tempokuljetus, peliäly, millin tarkat syötöt ja todella hyvä vasemman jalan laukaus. Ronaldo tunnettiin aikamoisena kikkakoneena ensimmäisinä pelivuosinaan, mutta viimeistään Real Madridissa hänestä kehittyi armoton maalipyssy. Ronaldo tunnetaan siitä, miten vaarallinen pelaaja hän on pallottomana, etenkin maalivahdin alueella. Ronaldon vahvuuksia on hänen nopeutensa varsinkin uran alkuvuosina, maalinteko vainu, harhautukset ja viimeistely.
Ronaldon ja Messin pelitavat ovat siis hyvinkin erilaiset. Messi on vahvasti pelin rakentelussa mukana, kun taas Ronaldo on vainoamassa maaleja boksin sisältä. Koska pelitavat ovat niin erilaiset, niin annetaan molemmille pelaajille piste. Henkilökohtaiset palkinnot. Messi on saavuttanut urallaansa 172 henkilökohtaista palkintoa, joista merkittävimmät ovat 7 Ballon d'Oria ja 6 Euroopan kultaista kenkää, jotka annetaan Euroopan jalkapallon pääsarjojen parhaalle maalintekijälle. Ronaldolla on 161 henkilökohtaista palkintoa, mukaan lukien 5 Ballon d'Oria ja 4 kultaista kenkää. Tässä vertailussa piste menee kirkkaasti Messille. Kirsikkana kakun päällä nettisivusta messivsronaldo.app löytyy kaikille avoinna oleva kysely paremmasta pelaajasta, jossa Messi on saanut noin 119 000 ääntä ja Ronaldo 36 000 ääntä. On siis selvää, että Messi on jalkapallofanien enemmistön mukaan parempi pelaaja. Ja myös monet jalkapallolegendat ovat samaa mieltä. Messi or Cristiano Ronaldo? I think Messi. He's doing things which... In my eyes anyway, Messi is the best ever. Messi or Ronaldo? Messi. That much better than Ronaldo? For me, Messi is natural. For me, Ronaldo is a trend product. Tämä nyt ei tule todennäköisesti minään yllätyksenä, mutta meikäläisen mielestä Messi on kaikkien aikojen paras jalkapalloilija. Mainitsen seuraavaksi myös muita seikkoja, jotka herättävät keskustelua futisfanien keskuudessa. Ronaldo on tehnyt 129 maalia rangaistuspotkuista, kun taas Messi 84. Messi tunnetaan pelaajana, joka antaa myös joukkuetovereidensa vetää pilkkuja, näin vahvistaakseen heidän itseluottamustaan. Ronaldo on puolestaan saanut kritiikkiä itsekkyydestään läpi uransa. Ronaldo ei ole tyytyväinen, vaikka oma jengi voittaisi, jos hän ei ole itse tehnyt maalia ottelussa. Mielestäni tämä kuitenkin perustuu Ronaldon kunnianhimoon. Jokaisen maalintekijän tulee olla vähän itsekäs, mutta toisaalta Messi on onnistunut latomaan maaleja olematta sellainen. Monien mielestä Ronaldo on parempi pelaaja, koska hän on tehnyt eniten maaleja Mestareiden liigassa, ja se kilpailu on jalkapallon kruunun jalokivi seurajoukkuetasolla. Ronaldolla on Mestareiden liigassa 141 maalia, kun taas Messillä 129. Ronaldo on kuitenkin pelannut 26 ottelua Messiä enemmän. Messin maaliolettama ottelua kohden on näin ollen 0,8, kun taas Ronaldon 0,75. Jos Messi jatkaa PSG:ssä vielä muutaman vuoden, on hyvin mahdollista, että hän menee Ronaldosta ohi eniten Mestareiden liigan maaleja tehneenä pelaajana. Kokonaisuudessaan on mun mielestä selvää, että Lionel Messi on parempi pelaaja kuin Ronaldo, mutta kerro ihmeessä kommenteissa, jos olet eri mieltä ja miksi. Nämä suuremmoiset pelaajat ovat kuitenkin inspiroineet tämän sukupolven jalkapallofaneja valtavasti ja nautitaan vielä mestarien taidon näytteistä viimeiseen asti.